No niin, sehän on perjantai-ilta. Onpa sinne tullut lenneltyä tuossa. Se on tosiaan, se on mukava harrastus, että suosittelen kaikille, ketä kiinnostaa, niin tuommoisia quadcoptereita, niin lennätys ja tuommoiset hommat, niin se vettää kyllä mukaan. Akkuja pitää enemmän hommata, että kahdella akulla vetelee semmoisen pienen puoli tuntia, mutta vähän isompia akkuja, homma ainakin 2-3. Ja sitten tuossa kamerahommassa just, niin minä menen kamera kerrallaan. Sitten minä vertailen niitä nyt näitä kameroita kaikkia, kun siihen tullaan nyt eri kameroita olemaan tuossa kopterin pienellä. Sitten tullaan semmoinen kattava. Minä pystyn näistä Aktion kamerasta kertomaan sitten semmoisen kattavan vertailun. Eli lyödään vertailuun sitten lopussa, kun minä olen kaikki kamerat hommannut siihen, mitä minä aion hommata. Näin ja sitten katsotaan niin kuin hintalaatusuhteen ja päähittääkö kalliimpi halava ja onko se hinnasta ja katsotaan sitten niitä, mihin aika tullut. Mutta tosiaan niin suosittelen ja ihan niitä pääsee muutamalla kympillä eteenpäin ja se kannattaa, ne ensimmäiset ei kannata mitään kalliita kyllä ollakaan, että ainakin mulla on damakke, niinku on rysähellyt kone vaikka mistä ja vaikka minne mennyt. Onhan minä näitä videoja laittanutkin niitä törrymmäksiä ja näin, niin kyllä siinä haavereita on sattu, että ei sitä kannata heti ruveta hankkimaan mitään huippukopteria. Tänne, kuinkahan korkealla olisi ollut? Varmaan 450 metrissä, kun rysähti. Tuliko vittu kivi alas? Tuul, tänne, niin kun, jos niistä videoista tarkasti katsoo, niin korkealla rupee tällä väpäättä, niin tänne on aika kovia tuulenpuuskia. Pikkunenkin tuulenpuuska tullut, niin se ottaa heti siihen koneessa. Se huomaa kyllä heti. Ei niin korkealle uskalla nostaa silloin, mutta otti se matalalla, kun näillä peltoalueella oli, niin se tuuli, niin kyllä se otti siinäkin, se tuuli aika hyvin siihen koneeseen kiinni. Mutta ehdottomasti niin kokkelimisen arvoinen harrastus on. Ja sitä kun tähän ne nyt jotkut inissä, että miksi sinä tiedät tämmöisiä videoita, kun häntä ei kiinnosta, niin minä voin siihen sanoa, että minua ei tuossa kiinnosta se, että ketä kiinnosti ja ketä ei. Että minä en tiedä omalle kanavalle just niitä videoita, mitä minä haluan. Vaikka kaivan porkkanalla persettä tuossa grillin eessä, jos sille peille vaan satuu. Että semmonen se pottu on. Pottu tekee mitä haluaa. Ainakin videoin suhteen. Tein juuri niin kuin haluan. Sehän pitäis kohta tuolla, mutta voisin se petästäkin jo tuon laiturin tuonne järve. Ja vennelläkinhän sitä pääsisi jo sootelemaan. Mutta ei mitään, ei vielä. Sitten pitää tehdä semmonen video, että minä soovan tuolla vennellä ja tulee samalla, sitten kun vähän on harjantunut tuon kopterin kanssa, niin soudan menen vennellä tuonne ja sitten minä lennätän tuolta vennestä sitä. Siinä on jännitystä sitten. Mutta itse asiassa tuohon kopteriin saa semmoset jalustat, että se pysyy veen päällä. Että jos se laskee, niin kuin saa laskettua veen päällä, tai se pysyy niillä jalustalla sitten, että ei se uppo ainakaan. Että kuopas niin semmoset sitten hommat, jos ruppee liikkoon jännittämään. Mutta pientä riskiä hän voi aina ottaa. Että ei se haittaa nyt niin paljon, että sehän on vain kone. Sehän on vain 300 euron kone, eihän se haittaa, se uppoaa tuonne jokiin. Eikä tässä kohta pitäisi ottaa saanan lämmityksen ja näin ikkästi. Semmosia perusjuttuja. Vähän pilluhommia tuossa illalla. Ja mitä niitä arkeen kuuluu? Kyllähän te ihmiset tiedätte. Bruno, tuleppa pois sieltä. Bruno! Pois sieltä, perkelee.
aina tarvii ilikkelemässä olla. Mutta minä lähden tästä nyt sisälle. Et sinä, et Bruno tulee sisään. Sinä olet olla ulkona nyt, kun riehut sisällä sitten.